niin, se olisi vielä iltapäivää vaan, eli nyt kun mun alkaa se kurssi, niin mä ajattelin sitten, kun se kestää melkein 3 kuukautta, niin olla sen 3 kuukauden aikana joka viikonloppu selvinpäin, etten ottais yhtään sen kurssin aikana tai kurssin aikana olevilla viikonlopuilla yhtään viinaa, kaikki viikonloput selvinpäin. Ja sitten kun tulee, se aika tulee, se 24.4., jos sen jälkeisenä, sitten kun viikonloppu koittaa, jos sitten ottaa. Mutta ei ennen, ei kurssin aikana yhtään. Sitten täytyy, tässä nyt menee sitä melkein 3 kuukautta sitten selvinpäin, täytyy koittaa kitkutella. Mä uskon, että se onnistuu. Mä uskon, hän toivon, että se onnistuu. Joo. Eli tässä ollaan nyt tämmöiset tamineet päällä ja pipo päässä, niin ihmettelen, että miksi. Tässä viedään roskia. Ja sitten tuoli lähtee viimeiselle matkalle, että ritmii tälle vanhalle tuolille. Joo, lähdetään tästä sitten. Katsotaan, pystytäänkö me kuvaamaan, kun toi painaa, sen verran, että pystynkö mä kuvaamaan tässä matkalla. Tää kyllä sen verran painaa, että tähän tarvitaan 2 kättä kyllä, että mennään tästä sitten. Tuossa melkein levisi jonkun jokisen eväät. Tulee mielenkiintoista videoa tästä tulee sitten. Niin. Kipa, mennään tästä sitten. Noin. Nyt ei ainakaan toi akku lopu sitten heti tästä. Että saadaan tää kuvattua, tää roskisten vienti sitten. Eli sinne menee. Noin, sinne meni. Noin. Jep, on täällä vähän lunta täällä tullutkin kyllä. Onneksi tää on aurattu tää homma tässä. Tällästä. Joo, kyllä se tästä. Hienosti menee tää sunnuntai sitten tästä, niin sinne lähti roskat ja tämmöstä.
Tästä sitten takaisin päin sitten niin. Joo. Kyllä se tästä ja tämmöstä, että tällässä sunnuntaita taas täällä ja roskat selähti, se sinne meni sitten toi. Penkki meni sinne viimeiselle matkalle. Siirrottiin talteen ruuvit ja pyörät. Muuten selkänoja ja kaikki istuudossa tai kaikki muuten lähti sinne viimeiselle matkalle sinne sitten. Ja tällaista ei tässä sitten oho. Muuta kuin jatketaan tästä sitten taas tätä. Sellaista, siinä on sellainen pikku vessa ja mennään tästä sitten. Sitten kolmoseen. Noin se saatiin se tuoli sitten. Wow. Pahvilaatikko viedään tosta sitten myöhemmin pois. Se siitä sitten. Ja no niin, se saatiin sitten ja sitten mä voin näyttää teille vielä. Mä sain tossa lauantaina tällaisen takin. Kattokaa, siinä on tällaisia pääkalloja, erittäin helmi. Se on niinku takapuoleltakin tän näköinen. Ottakas nyt. Kun saadaan se roikkuun tohon. Wow, perkele, ottakaas nyt, kun mä en saa tätä hommaa näytettyä paremmin, niin ottakaa yhden hetki. Perkele, kun tää ei tässä. Tää on ihan paska tää, mikä mun on tässä nyt käytössä, tää henkari. Se on ihan perseestä. Ottakaas nyt, kun mä saan sen paremmin tähän laitettua. No perkele, ei se pysy. Vittu, ei helvettiin läpi. Otetaas vähän parempi henkari, niin näette vähän paremmin, miten tää homma nyt toimii. No niin, nyt. Joo, mä jouduin taisteleen ton kanssa, kun mulla oli tää paskahenkari, joka täällä vittuilee niin saatavasti. Tämä on perseestä, se vittuilee liikaa. Nyt mulla on parempi tän näköinen, se on takana. Siinä on tommonen huppukin. Ja sit sen saa vedettyä ton hupun tonne ihan päähän asti. Ton hupun tosta vetoketjulla ihan kunnolla kiinni, ja on taskut ja kaikki, tämmönen takki. Ja eikä kirpparilla, se oli kirpparilta 2 euroa tommonen takki. On kyllä, heille tykkään kyllä. Joo, ei tässä sen ihmeempää, pienen taistelun jälkeen päästiin voittoon, mutta kyllä, sinne meni Seroskin sytössä ja se oli siitä, ja tästä kohta päästään suihkuun ja rauhoittuun ja sitten viettelen tää sunnuntaipäivä pois tästä alta, kun tää tuntuu menevän niin perkeleen nopeasti tää sunnuntai, että ei mitään rajaa, ja sitten se maanantai sieltä ja kolkuttelee kohta oven takana, että menoks niin saatanasti, että oho, kyllä, vähän on perhosia vatsassa tai sellaista tiettyä tunnetta, että miten tämä homma nyt meneekään, kun mä en ole pitkään aikaan kurssilla ollut tai tuollaisella tietyllä kurssilla, että miten se onnistuu ja myöhästynkö ja meneekö se, onko mä myöhässä, kun mä menen sinne, miten bussit kulkee ja onko bussit myöhässä ja mikä tämä homman nimi on, niin vähän sellaista, että ei tästä oikein tiedä, miten tästä selvitään, mutta kyllä mä uskon, että me voittoon asti selvitään sitten huomenna päästään ihan hyvissä, että ei myöhästytä eikä mitään ja ollaan ajoissa tollain, niin mennään vaikka sitten tunti aikaisemmin, että oltaisiin vaikka tunnin aikaisemmin siellä oottelemassa sitten, että koska kurssi alkaa. Jos ei muuten päästä, niin ollaan vaikka tunti aikaisemmin siellä sitten oottelemassa sitten. Herätään sitten vaikka niin aikaisin, että keritään sitten tunti aikaisemmin sinne, että ei vaan sitten vaikka bussi olisikin myöhässä, niin ei tuu sitä, että myöhästytään sitten. Koinosta
noista julkisista liikenteistä tiedä, että miten ne kulkee. Ne saattaa olla myöhässä kuinka saatanasti, mutta ei voi mitään, se on sellaista. Kun en autolla kulje, niin autolla en kulje näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä, tähän. No niin, joo, iltapäivää vielä tässä. Mä olin just laittamassa safkaa. Meillä olisi tätä, eli extra papuja. Mulla oli jo toi levy niin kuumalla ja olin tuossa tietokoneella sitten hetken koneella ja tällaista ja saatte siitä nyt hetken kattoo. Täytyy tota sekoittaa sitten, ettei tää pala pohjaan täällä. Tota pitää sekoittaa ja täytyy kaapia nää tavut täältä. Noin. Sitä mun pitää ottaa tänne joku. Sitten mä saan tosta tollasen, millä mä sitä sekoittelen. Jätetään toi nyt takaisin tohon. Levy saa olla nyt kakkosella. Ettei se pääse sitten palaan pohjaan. Vai se taas, ei se vielä lämmin oo, mutta... Joo. Ei se vielä lämmennetty oo ja... Sellassa kyllä se siitä sitten tulee, että tässä nyt levy vaan kutoselle ja odotetaan, että pavut lämpiää tässä. Ja tää mahtuu tähän pikkukattilaan hienosti. Nyt katsotaan, mihin mä nyt kuvaan käsivaralla johonkin ihan uitsin nevaraan. Jep, tällässä tulee kohta. Tää lämpiää tästä. Joo, se alkaa kohta lämpiään pavut ja papuja kohta naamariin ja sitten kyytipojaksi papujen kanssa. Siihen kuuluu ranskan leipää. Tippaillaan tonne papuihin ja tollasta syödään sitten siitä. Tätä ei polteta tätä kastiketta, vaan sitten kun kastike on lämmennyt, niin se on valmista ja sitten ei kun antaa palaa ääntä kohti tämä ja tällaista. Ja sitten kun tää nyt tästä tulee, niin mä ajattelin tässä samalla kun mä syön, niin ajattelin katsella vähän Simpsonia taas pitkästä aikaa jatkaa niitä. Jatkettiin jo eilen ja sitten mä sain eilen taas pelittään sitä Hitmania, kun se vähän katkesi yhdessä kohdassa pätkässä, niin mä sain sen pelittään kyllä, että mä oon saanut pelattua sitä jo aika pitkälle. Ja toivonut, että se ei katkee se peli, se ei katkennut jo tuossa aamulla, sitä vähän taas jatkoin tuossa ja ei katkennut peli, pääsin taas vähän matkaa eteenpäin. On se vaan se Hitman loistava, se on 5/5. Hitto, se on hyvä. Nyt mä menin siinä rakennuksissa, poliisiasu päällä menin siellä. Nyt mä otin yhdeltä poliisilta, otin siltä vaatetukset ja heitin sen sinne poliisin semmoiseen roska-astiaan, tumppasin poliisin sinne ja otin siltä nyt asut, niin mulla on poliisin asusteen lippalakki päässä, pyörin siellä poliiseita karkuun siellä. Hiiviskelen siellä ja menen siellä oikein siellä kunnolla. Nyt varmaan on toi on varmaan nyt valmista. Sitä ei tarvii noin paljon, että se kiehuu noin pirusti. Nyt maistetaan, että se varmasti on kuumaa ja hyvää. No ei se ihan kuumaa on, mutta lämmittä. Joo, se alkaa olla valmista. Pavut on valmista. Nyt ei kun ääntä kohti sitten papuja ja kyytipojaksi mä vetäsen tästä ranskan leipää ja rupeen Simpsonita katselen näihin tällaisiin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Tässä sitä safkaa sit olikin tälle päivälle. Iltapäivää vielä vaan. Eli. Taas se kaatu. Driveria toi kysyi tossa nyt se. Hitman kaatui, kun yritin jollekin vastata tota Steamin kautta ja pelin kautta. Pelin aikana yritin vastata jollekin tossani. Hitman kaatui. Taas se teki sen, että välillä se ei kaadu. Ja nyt se sitten kaatui tollain. Oikein kunnolla se kaatui sitten. No, ei voi mitään. Sellaista se on, että se kaatui yleen, mutta... Joo. Mutta kans nyt, kun saadaan toi... Kone nyt hidastelee ja käynnistelee ensiksi tuossa.
Ja tiesi, mä ootin sitä, että koska se kaatuu. Sen takia mä laitoin jo kaikki valmiiksi sillä, että se tietokone saa kaatua ja käynnistyä uudestaan. Että ei ole mitään nettiä päällä tai netti tai mitään, kun Steam vaan päällä. Hidasta, hidasta on, hidasta on. Kestää ja kestää, se hakee koko ajan. Valot vaan vilkkuu, kun se yrittää käynnistää tietoa. No niin, nyt se odottaa vasta. On kyllä hidasta. Noin. Noin, nyt se sitten käynnistyy tästä sitten. Joo. Kyllä. Kyllä se tästä lähtee tää ilta vielä tässä. No niin, nyt se on odotettu testi, mitä mä oon oottunut, että mä pääsen testaamaan. Tää on mulle kans uusi tuttavuus. Eli kahvin testi. Joku ihminen, että mitä hiton kahvin testi, eikö sitä kahvitestejä ole tarpeeksi, mutta tää on semmonen uusi tuttavuus mulle ainakin. Jep. Ja tää oli Lidlin tuote. Eli ruvetaan sitten tätä Lidlin tuotetta maistamaan tästä sitten. Noin. Nyt saatiin toi, että ei heilu, kun tästä oli yksi tassu mennyt irti, niin nyt meillä olisi testi se sitten. Tässä tää on vähän kuumaa. Oikein kyllä näyttää mustalta kahvilta, näyttää oikein kunnolla tällaiselta. Niin kuin noin, taas täytyy editoida äänet pois ja laittaa kuvaan teksti, missä lukee, että fanipuhelin soi. Se on toinen kerta jo, kun mä joudun sen editoimaan ja laittaa. Ettei siitä tuu, ettei tuossa soittoäänessä tuu sanomista. Joo. Eli tuollaista mustaa kahvia tää on ja mites tuoksua ei ole oikeista. Ja joo. On pehmeä, on just semmonen niinku tommonen kahvi kun presidentti tai juhlamokka tummapahdot ja on tämmöset tummapahtoja tosi. On kyllä hyvä, kyllä mä sanon 5/5. On kyllä semmonen kahvi, että tulee kyllä juotua ja tykkään. Eli kahvina meillä on sitten tämmönen. Ja tää on Marsalkka kahvi. Tällainen kahvia, 100% arabiaa kahvia ja tää on mulle uusi tuttavuus, en oo aikaisemmin tällaista nähnyt ja nyt oli tarjouksessa tämmönen hieno arabiaa kahvi. Säilytä kahvi alkuperäisessä pakkaussa, joka on käsitelty erikoisesti suojamaan aromeja. Joo, säilytä avattu pakkaus ilmatiiviissä, rasiassa, kuivassa ja viileässä, älä kaada kahvia toiseen astiaan. Mä tein jo, mä kaadoin astiaan, eikä ois saanut. Kahvi maistuu parhaallaan, vasta keitettynä kahvi pitäminen pannua lämpimänä vaikuttaa sen makuun epäsuotavasti. Aha. Joo, mä tein sen virheen, että mä oon kaatanut, jos tää nyt väittää, että se pysyy parempana, niin kaatanut sen jo tonne toiseen astiaan, mutta maku ei mun mielestä vielä muuttunut miksikään, eli 5/5 Marsalkka kahville ja pehmeä ja hyvä. Samanlainen kuin ehkä kun on presidenttikahvit ja nämä muut, niin tosi hyvä. Joo, kyllä. 5/5 ja muistetaan ottaa ne äänet sitten siitä kohdasta, kun fanipuhelin soi. Ja taas täytyy laittaa tämä fanipuhelin soi ja ottaa äänet vaan pois sen teksti vaan siihen, että ja ottaa se kohta, että sitten taas jatketaan äänet, taas tulee ihan normaalisti, kun fanipuhelin ei enää soi. Joo. Mä rupeen, tässä sanottiin hyvästä kahvista, ja suosittelen, jos suunnistelette ostaan kahvia, niin menkää ihmeessä Lidliin ostaan kahvia. Se oli, oliko se nyt 2 euroa, 2 pakettia kahvia vai
mitä tää oli per talous, mutta kannattaa ostaa. Itsellä nyt on marsalkkakahvia 4 pakettia. Tai, no 4 pakettia niitä on, ja nyt otin yhden käyttöön, niin enää 3 pakettia avaamatonta, ja nyt on 4 sanottu käyttöön. Joo, kyllä, raikasta kahvia täällä maistelee näihin marsalkkamaiseen kahvitunnelmaan täältä.